Chef War 2, jakso 1, paikkakunnan perinneruoka. No niin, sehän on täältä Lars Kyökin pahnoilta hyvää sunnuntaipäivää vaan kaikille kahtelijoille. Ja nythän on tultu siihen tilanteeseen, että Chef War taas jälleen kerran jatkuu. Sitä en osaa vielä sanoa, enkä tiedä, että kuinka monia jaksoja tulee ja miten usealla syötteellä, mutta kuitenkin niin. Tällä kertaa oli ajatuksena se, että eri kokit, seppit niin tekisi jonkunnäköisiä paikkakunnan perinneruokia. Ja tässä olikin nyt semmoinen, miten se nyt sanoisin, meikäläisille aikamoinen haaste, koska sieltä voi muukin käydä googlettelemassa, mutta meikäläisen viisaudella niin mä en Googlestakaan pahimmoillaan löytänyt minkäännäköisiä oikeastaan perinneruokia, mitkä tähän Keski-Suomen alueelle sijoittuisi. Ja siellä oli jotain, että kalaa, ahventa, kuhaa, haukea, tämän tämmöistä. Mutta niitähän toki syyä muuallakin, jotenka minä nyt lähden valjastamaan itteni tuomiolle sellaisella eväällä, mikä on jäänyt mulla mieleen sillä tavalla niin kuin lapsuudesta äiteen tekemänä aina silloin tällöin. Ja tää on todella arkinen perusruoka. Siitä nyt on jonkun aikaa, kun viimeksi on tehnyt. Ja mutta lähdetäänpä katsomaan, mitä saadaan aikaiseksi. Mulla on seitiä tuolla vähän, se on nyt sitä kalaa, mutta se ei ole kyllä valitettavastikaan ahvet tai kuhaa. On käynyt välillä heittelemässä virveliä tuolla, mutta ei käy siimaan kiinni saalit, niin ei voi mitään. Ja sitten tehdään siihen seitin kylkiäiseksi niin hyviä keitettyjä perunoita ja tällaista kananmunakastike. Katsotaan, minkälainen sotku sitä saadaan aikaiseksi. Meikäläisellä monesti aina tapahtuu kaiken näköisiä lieveilmiöitä tuossa kokkauksessa, vaikka kuinka helppo talkkunavelli kyseessä. Mutta niin, lähdetään kahtoon ja hommahan polkastaan käyntiin sillä, että lyödään perunat kiehumaan. Näin. Talkkunavelleistä puheen ollen, niin herkkutalkkunavelle. Kunataan hain tuosta S-Marketilta. Tää on kyllä Jalasjärveltä, mutta olkoon tämä nyt tämmönen alkupalaa tähän systeemiin. Tääkin on semmonen systeemi, että katossaan, kun sieltä mounahtaa vähän niinku esille, niin pappahan söi aina muista, kun olin kanssa lapsi, niin tätä talakkuna tämmöstä velliä. Ja tääkin on kyllä sen makuinen systeemi, että tästä joko tykkää tai ei tykkää. Kato sä. Tämmöstä sotkua tää on näs. Sitten ei muuta kuin tyrskäytetään nämä tänne viilin sekkaan. Punainen viili olisi tietysti ennen vanhaa, mutta mä olin kattomina, että tossa ei kyllä nyt ollut. Tää, jos oli, niin ei ottanut silmään punainen viili. On vähän raspasempaa, mutta eihän sinä. Tästä on kyllä aikaa, kun mä oon tämmöstä talkkunavelliä syönyt, niin viilitalkkunahommaa, niin siitä on aikaa ihan hirveät määrät, että, mutta kokeillaan. Kyllä se täytyy sanoa, että tässä on hyvin maanläheinen semmonen maku, minkä muistinkin. Tämä maistuu vähän semmoiselle niinku sahanpurua olisi laitettuna tänne, että ei tämä mitään semmoisia niinku oikein eufornirvaanisia niinku elämyksiä anna tuonne, mutta on hyvä ja varmaan terveellistäkin. En tiedä. Juu. No, ei mitään, mä rusikoon tämän tästä ja sitten ruvetaan tekemään sitä toisenlaista muhennusta. Ei muuta kuin munalla kakkoseen. Kauteen siis tarkoitan.
kakkoskauteen. Näitähän saa kyllä keittää nyt ainakin sen 10 minuuttia, että nämä ei ole mitään semmoista aladoppia se systeemi, että nämä pysyy kasassa, kun näitä... Nyt laitan 3 munaa tonne, mä oon tässä nyt iteksi jää täällä kämpillä, niin tuota, ei tarvi paljon olla. Sittenhän laitetaan voita tuohon paistinpannuun, että saadaan tuota seitä. Ja tässä kohtaa minä en tiedä, että olikohan sen nimi nyt sitten glaseeraus vai mikä se on. Mutta tuota niin mä laitan tätä voita. Tuo kala ei sitä hirveästi ime, mutta sitä on hyvä olla siinä niin, että tämä lähtee. Ai jäi kyllä nyt pirisee jo niin mukavasti tässä, että... Pitää muistaa, että tuo levy on kuuma. Mä en nyt laita tähän kuin 2 näitä palasia. Toivottavasti sieltä ei enempiä niitä nyt tule. Näin. Mikäs siinä on tiristellessä? Kun kalat rupeaa olemaan vähän niin kuin paistunut, mä käännän tuon levyyn tuosta pois päältä ja laitetaan siihen vähän suolua. Ai että mä sanon, että tuo on parempaa kuin kebappi. Sitten mä rupean tekemään sitä kastiketta, valkoista kastiketta, johon tulee munaa. Todellakin kaikkihan lähtee siitä, että voita vaan tonnekin, niin kaikkeen menee voita. Mä oon kyllä vähän aika kovaa käyttää näköjään voita. Mutta kai sitä muukin käyttää. Voita tuonne vaan kans sillä kohtuullisen reilusti. Ja tämähän nyt on, no kaikkihan tätä varmaan on. Siellä joku katsoja, mikä ei varmaan valkokastiketta koskaan tehnyt. Mutta tota, hyvin pitkälti vähän ruskean kastikkeen mentaliteetillä mennään. Että laitamme sinne vaan vehnäjauhoja sitten tommosen ruokalusikallisen tonne, mutta tässä on se erotus, että sitä ei kärvennetä niin kuin millään tavalla ruskeaksi, vaan käytännössä heti kun se on se jauho tavallaan tuohon voihin levittynyt, niin sitten vaan maitoa perään ja sitten tämmöisellä kihvelillä vaan hämmennetään sitä niin kauan, että se sakenee. Ja sitten sinne pitäisi laittaa niitä munia sekaan. Näin. Juu. Et kyllä nyt muista yhtään, että tuota, kuinka paljon tuohon nyt oikein tätä voita laittaisi. Mutta mä nyt laitan tuommoisen ruokalusikallisen. Niin. Ja hämmentelen sen tänne. En viitti tehdä kovin isoa annosta. Se on ihan tuommoista löysää lörtsyä. Noin. Nyt se rupeaa aika vinhaa tahtia siellä heti. Heti kiehumaan, niin ennen kuin se yhtään ottaa väriä, niin sinne vaan tosiaan maitoa nyt. Maitoa sekkaa. Mä luulen, että... No, se on katsottava, miten se tuosta lähtee sakenemaan. Että tarvittaessa lisättävä tuota maitoa. Mutta hyvin simppeli tekoinen tämmönen valkoinen kastike. Sinne voi vähän laittaa sitten tuota suolaa mausteeksi. Mä en laita sinne kyllä nyt mitään muuta. Tätä pitää kyllä hämmentää, sit kun tää rupeaa kuumenemaan, niin käytännössä koko ajan. Maitoa tuolla kattilassa, niin se kyllä pallaa helpolla pohjaa, mutta se sitten aika äkkiä sakenee, kun se vaihe ylittyy siitä. Mutta sittenhän tää on valmis, kun tuonne laittaa nuo kananmunat tosiaan sekkaan. Lähdetäänpäs katsomaan, että miten se tämä... Kananmuna nyt oikein onnistui. Tää oli reilun 10 minuuttia.
Kerran muista joku työkaveri oli keittänyt kananmunia kotona, niin olikohan se oikein 20 minuuttia vai jopa yli keittänyt. Ja sillä oli eväänä siellä töissä niitä, niin kyllä sitä oli niin mahdoton kuoria sitä kananmunnaa, että niin siitä ei tullut mitään. Näistä on mukava kokeilla, ettei niihin jää yhtä jotain kuorta. Mulla jotenkin ainakin tökkää siihen kohtaan syöminen, jos löytyy ruuasta kananmunan kuori tai hius tai ihan mikä vaan, niin se aiheuttaa semmoisen efekti, että ei kiitos enempää. Vaikka eihän tää kuori sinällään, se söihän se turhapurokin kuorinee kaloria systeemissä ne kananmunat. Mutta nyt ei oo yhtään noissa mitään. Otetaan tosta veitsi. Tää on sen takia vähän likainen, että täällä on kurkun pää leikattu pois, mutta se nyt ei meikästä haittaa millään tavalla. Keltuaine aina vähän meinaa tuonne, niin kun mulla ei ole sitä semmoista, tiedätte kyllä, niin sitä munaleikkuria ei ole. Niin en voi nyt mitään asialle, mutta mä vetelen tätä tämmöiseksi silipuksi tähän näin. Ja mä jätin yhden kananmunan tuonne sitten muihin tarkoituksiin. Semmoisiin vaan, että jos mulla tekee vielä ruveta syömään kananmunaa, niin jää sinne yksi sitten. En mä tee tämän pienempää silippua tästä. Tää on ihan ok. Ja tosiaan niin kun näkyy, niin tää kastike tuli. En laittanut lisää maitoa enkä mitään, niin en tiedä kyllä näkyykö siinä, mutta se on just tämmöstä sopivaa nytten. Ja suolaa laitoin sinne ihan pikkasen. Tyrkätetäänpäs tuosta nuo tonne sekkaan tuolla tavalla. Hyvä. Ja sitten vaan vähän sotketaan ne tänne sekaan. Tää mitään rakettitiedettä on. Meikäläinen on niin yksinkertainen ihminen, että mä en oikeastaan pysty tää ihmeellisempiä juttuja juurikaan tekemäänkään. Jos siellä joku meinaa on sitä mieltä, että vähän yksinkertaisella sapuskoilla tuli lähettyä sotaan soitellen. No joo, minäpäs kassaa annoksen ja maistellaan sitten. Mä tiedän jo valmiiksi, että tää on äärimmäisen hyvää perinneruokaa. Joo, tämmönen eväs tuli tällä kertaa kaikessa komeudessaan ja kyllä mä sanoisin, että tää kala ainakin tää on täysin kypsää. Mites kastikepolitiikka? Kyllä täytyy sanoa semmonen asia, että vaikka välillä tietysti tässä tulevalla kaudella, niin varmaan panostan itsekin tämmöiseen, riippuu siitä sitten, että mikä on aina se aihealue siinä, mutta niin enemmän semmoisiin erilaisiin nuansseihin, niin kuin sanotaan, mutta tämmöisessä perinneruokahommassa ei välttämättä tarvii olla mikään niin viimeisen päälle, eiköhän ne olekaan semmoiset vanha-aikaiset meiningit, niin mitään hienoja systeemeitä. Vaan tässä ratkaisee tämä makupolitiikka. Ai. Tuo seitin päälle ripoteltu suola, niin En voi kyllä muuta sanoa kuin, että sanotaan, vaikeusasteellehan ei voi antaa kuin 1/5, 2/5 maksimissaan. Mutta tälle ruuan herkullisuudelle ja perinteikkäisyydelle, niin kyllä sille pystyy minun mielestä laittaa, vaikka se onkin tämmöinen, niin 4/5 laittaisin. Makuelämyksenä tämä on minun mielestä ihan tämmöisenä kategoriana, niin ihan 5/5, että siinä ei kyllä mitään. Jos katsoit tänne loppuun asti, niin oikein paljon kiitoksia kahtelusta ja seuratkaahan nyt. Ja mikäli mä nyt oikein ymmärsin, että tässä ensimmäisessä jaksossa ei taida olla nyt sitten mitään palkintoja. Äänestäneiden kesken ei arvota. Voi olla, että on väärässä tässäkin. Hommat aina muuttuu lennosta. Mutta käykää kattoon kaikkien kokkisihmisten sieltä, ketkä tähän osallistuneet, niin videot ja laittamassa vähintäänkin ylä- tai alapeukkua siihen ja kommenttia sitten.
näihin videoihin ja kaikkea muuta. Ja tuota, niin käykää äänestämässä kuitenkin teidän mielestä voittajaa sieltä, että kuka oli tällä kertaa kauhoineen ja kihveleineen kokkisotajakson paras suorittaja. Oikein hyvää tulevaa viikkoa kaikille. Lars Tuupin kanavilta. Hei!